Arvon seikkailut, osa 2. Oli vuoden lyhin päivä ja Rovaniemellä aurinko ei nousisi tänään ollenkaan. Yön aikana pakkanen oli kiristynyt, mutta yllättävää kyllä. Arvo pystyi huolistaan huolimatta nukkumaan vepaston hyrätessä ja pitäessä auton sisäilman mukavan lämpimänä. Ulkona tuprutti lunta. Päivä oli jo pitkällä, kun Arvo heräili. Vaikka aurinko ei noussutkaan horisontin yläpuolelle, sen kajo valaisi ja valkea luminen maaloi ympäristön, jossa pystyi näkemään hyvin. Silloin papukaija lensi lämpimän auton konepelille ja alkoi hyräillä paljon onnea vaan laulun melodiaa. Seuraavaksi esiin tuli parrakas vanha mies, joka oli pukeutunut hyvin itämaiseen tyyliin, dishdashaan, jollaisia arabimiehet perinteisesti pitävät yllään. Voi sinä höpsö, pikkulintu, sinähän palellut. Sinun ei pitäisi karkailla tällä lailla. Mies huomasi Arvon ja pyyteli anteeksi, että häiritsivät. Arvo ei saanut sanaa suustaan. Olisitko tarvinnut jotain? Vanha mies kysyi. Minulla on täällä vähän vahvaa arabialaista kahvia ja pitaleipää hummuksen kanssa. Ja niin Arvo ja vanha mies istuutuivat alas ja söivät yhdessä. Mies oli ottanut kankaasta kietomansa musarpäihineen päästään ja lämmitteli papukaijaa sen sisällä. Arvo kertoi omat tarinaansa ja mies kuunteli rauhallisesti ja osoitti suurta mielenkiintoa hänelle tuntemattoman henkilön ongelmiin. Kun Arvo oli lopettanut ja kertonut myös siitä, kuinka suuresti hän oli järkyttynyt, kun kuuli, että joulupukin paja oli suljettu, eikä vieraita otettaisi vastaan. Vanha mies huokaisi syvään ja kertoi vuorostaan omaa tarinaansa. On kyse jostain paljon suuremmasta kuin vain tuo joulupukki, hän sanoi. Ehkä ihmettelet, miksi olen pukeutunut tällä tavoin. No, meillä pitäisi olla viikon päästä joulunäytelmä ja minä ja papukaija olemme mukana siinä. Olemme harjoittelemassa täällä näytelmän ensi-iltaa varten. Minä esitän yhtä Itämaan tietäjistä, niin kuin vaatteistani voi päätellä, ja papukaijan olisi tarkoitus laulaa Jeesusvauvalle paljon onnea vaan. Tällä hetkellä on epävarmaa, onko näytelmää edes mahdollista järjestää, mutta harjoittelemme joka tapauksessa ja rukoilemme Jumalaa. Hänen avullaan se on mahdollista. Arvo kuunteli hievahtamatta. Juuri tällaista elämää hän kaipasi. Hän huomasi, miten arvokasta hänelle oli se, että tuo vanha mies oli kiinnostunut hänestä ja antoi siinä hetkessä jakamattoman huomionsa ja tarjosi jopa kahvit. Arvo huomasi myös, kuinka vanhalle miehelle Jumala oli todellinen, johon saattoi luottaa. Mutta myös Lapin hiljaisuus oli alkanut vaikuttaa Arvossa, ja hänen oli ensimmäistä kertaa mahdollisuus ajatella ja pohtia asioita. Hän alkoi arvostaa yhä enemmän pieniä asioita, kuten esimerkiksi edellispäivän pariskunnan osoittamaa pyyteetöntä välittämistä. Arvo mietti taas vaimoaan ja lapsiaan ja päätti soittaa heille heti aamusta saadakseen tietää, miten kotona menee. Arvo jatkoi matkaansa yhä kauemmaksi pohjoiseen. Lunta satoi koko matkan ajan ja hän oli kerrankin kiitollinen Sitin maasturistaan, johon sai nelivedon päälle liukkaimmille tieosuuksille. Näkyvyys oli heikkoa ja matka eteni hitaasti. Arvolla ja hänen perheellään oli pieni mökki Nuorgamin tien varrella, aivan Suomen perimmäisessä kolkassa. Siellä hän viettäisi joulun yli. Hänellä oli ristiriitaisia tunteita. Ajatus siitä, että hän joutuisi olemaan eristyksessä perheestään, murehdutti, mutta Arvo ei halunnut riskeerata muita ja hän oli päättänyt asua eristyksessä ainakin uuteen vuoteen asti. Vanha mies, jota hän nyt kutsui tietäjäksi, oli lahjoittanut hänelle raamatun. Arvo ajatteli, että sitä olisi hyvä lukea nyt, ja oikeastaan hän odotti, että saisi rauhoittua ja hiljentyä. Kaamos olisi siihen, mitä otollisin ympäristö. Arvo oli myös pannut merkille pohjoisen ihmisten ainutlaatuisuuden. Vaikka he olivat hiljaisia ja asuvat etäällä toisistaan, heillä oli antaa ihmisille aikaa, kun tapasivat muita. Arvon seikkailut olivat vasta alussa. Miehessä itsessään ei ollut sinällään mitään erityistä, ja hänen oma kokemuksensa oli jopa päinvastainen. Kuitenkin Jumala näki Arvon ainutlaatuisena, ja sitä hän sai vähitellen oppia. Se antoi hänelle myös voimaa. Elämä on yhtä seikkailua. Kuka olisi uskonut, mihin se johtaa? Arvo ymmärsi nyt, että Jumala oli ollut koko matkan hänen kanssaan. Arvo oli päättänyt aikanaan paluumatkalla etsiä uudelleen käsiinsä sekä Rovaniemen vanhan miehen että Tampereella tapaamansa pariskunnan. Hän oli kiitoksen velkaa heille, mutta Arvo ei tiennyt, että seikkailu pitäisi hänet Lapissa vielä jonkin aikaa.
Tulevina viikkoina hän tutustui muun muassa taiteilijaan, joka oli Lapissa etsimässä inspiraatiota töihinsä, ja tähtitieteilijään, joka tutustutti hänet universumin suuruuteen ja auttoi ymmärtämään vielä paremmin, kuinka Jumala rakastaa pientä ihmistä. Mutta ne ovatkin jo uusia kertomuksia.